tänä 11.7.2021. Today is 11th of 7, 2021. Roswell, Alice in Wonderland. Start the evac plan. No criminals or right wing with. Only socialists who can naturally obey United Nations Declaration of Human Rights. Että Roswell Elizabeth ihme maassa. Aloittelepa sitä evakuointisuunnitelmaa, että ei rikollisia ja oikeistolaisia siihen mukaan, että sosialisteja, jotka vähän enempi vähempi luonnosta noudattaa YK-ihmisoikeusjulistusta. Semmoinen.